Tässä esityksessä tutustutaan meneillään olevaan Korresta kerrostaloksi hankkeeseen, eli STALK-hankkeeseen. Korsimateriaalit herättävät suurta mielenkiintoa, sillä näillä yksivuotisilla kasveilla voitaisiin sitoa huomattava määrä hiilidioksidia sekä vesistöjen liikaravinteita ja varastoida ne rakennukseen pitkäikäisesti hiilinielua pienentämättä. Savea puolestaan saataisiin edullisesti ja vähähiilisesti esimerkiksi kaivuutyömailta, ja sillä voidaan lisätä rakenteiden paloturvallisuutta. Tutkimus toteutetaan Tampereen yliopiston johdolla ja osa tutkimus- ja kehitystyöstä suoritetaan Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulussa. Hanketta rahoittavat lisäksi ympäristöministeriö, rakennustuotteiden laatu, säätiö sekä 10 yritystä. Kysymyksenä on, voitaisiinko myös Suomessa rakentaa yli 2-kerroksisia rakennuksia luonnonmukaisesti ja saada näin suurempia positiivisia ilmastovaikutuksia aikaiseksi rakennusteollisuudessa. Hanke jakautuu 4 työpakettiin. Olkielementin materiaaliominaisuuksien perusteella sen valmistaja Ecococon on laskenut elementin toimivan hyvin pohjoisessa ilmastossa, eikä Suomeen toteutetuissa pientaloissa ole ilmennyt ongelmia, mutta tieteellisin mittauksin todennettua tietoa elementin lämpö- ja kosteusteknisestä toiminnasta ei kuitenkaan ole saatavilla. Tietoa kaivataan erityisesti kerrostalorakentamista varten, koska siellä tarvitaan paloturvallisuuden ja viistosateen takia erilaisia pintakerroksia kuin on käytetty usein rappauksella verhotuissa pientalorakenteissa. Tarkemman tiedon saamiseksi olkielementteihin asennettiin anturit ja elementit asennettiin koerakennukseen elokuussa. Elementit jaettiin 2 osaan korkeussuunnassa niin, että sisäpinnassa yhdellä osalla on savirappaus ja toisella osalla palonsuojakipsilevy. Elementin ulkopinnassa on vesihöyryä, läpäisevä ilmansulkukalvo sekä paksu puukuitulevy. Julkisivu verhottiin rappauksen sijaan tuulettuvalla puuverhouksella, joka on kosteusvarmempi ratkaisu kerrostalon rakentamisessa viistosateen aiheuttaman kastumisriskin takia. Rehevöityneistä vesistöistä poistetulle järviruoolle etsitään nyt arvokasta käyttöä, ja Keski-Euroopassa valmistettavien olkipuristelevyjen tuotantotekniikka ja biosideaineet voisivat hyvinkin soveltua myös rakennuslevyn valmistamiseen silputusta järviruoosta. Tätä tuotekehitystä tekee STALK-hankkeessa Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu, jonka biosivuhankkeessa puristetaan rakennuslevyjä myös öljyhampunkorresta. Hankkeen alussa selvitettiin korsiaineksen murskausmenetelmiä, joista Pikkalan kaislanleikkuun ruohon keruuvaiheessa käyttämä maissin murskauslaite sekä vasaramylly prosessointivaiheessa osoittautuivat tehokkaiksi. Levyjä on puristettu noin 10 minuuttia 170 asteen lämpötilassa sekä 20–100 baarin puristuksessa käyttäen sideaineena perunatärkkelystä ja Anora Industrian toimittamaa ohratärkkelystä. Seuraavaksi tutkitaan levyjen mekaanista lujuutta sekä rakennusfysikaalisia ja paloteknisiä ominaisuuksia. Luonnonmukaisilla rakennustuotteilla pyrittäisiin täydentämään ennen kaikkea puurakenteita, mutta biopohjaisten eristeiden käyttö suomalaisissa kerrostalorakenteissa on ollut haastavaa palonormistomme takia. Puukerrostalojen eli P2-paloluokan rakennusten taulukkomitoituksessa vaaditaan ulkovaipan lämmöneristeiltä paloluokkaa A2, johon biopohjaiset lämmöneristeet eivät yllä. Hankkeessa halutaan selvittää palosimulaation avulla, minkälainen palonsuojaus olkieristeiselle kerrostalon ulkoseinälle, jossa on ruokopuristelevy tuulensuojana, ja kutterilastulla eristetylle yläpohjalle tarvittaisiin. Lisäksi selvitetään, mitä muita vaatimuksia luonnonmukaisen kerrostalon olisi täytettävä, jotta se voisi saada rakennusluvan toiminnallisen palosuunnittelun kautta, eli päästä P0-paloluokkaan. Hankkeen palokonsulttina toimiva Kaurialan palotekninen insinööritoimisto arvioi, että kyseiset rakenteet tarvitsevat 30 minuutin palonsuojaverhouksen ennen kuin takana oleva puurunko alkaa hiiltymään, ja lisäksi verhousmateriaalin pitäisi olla vähintään paloluokassa A2. Savilaastin palonsuoja-ajan pidentämiseksi saveen sekoitettiin tasosekoittimella hienoksi silputtuja biomateriaaleja, kuten puuta, järviruokoa, hampunkortta, lampaanvillaa
sekä näistä tehtyjä biohiiliä, joita toimitti Carbons. Biomateriaaleja voitiin lisätä lämpöarvojen mukaan kuitenkin vain sen verran, että ne pysyivät paloluokassa A2, sillä tuotteen lämpöarvo ei standardin mukaan saa ylittää 3 megajoulea kilogrammaa kohden. Savilaastien paloluokkaani arvioitiin lisäksi indikoivalla standardin mukaisella kartiokalorimetrikokeella. Koekappaleet eivät leimahtaneet ja myös testitulosten perusteella ne voitiin luokitella paloluokkaan A1-B. Sen tarkempaa erotteluun kyseinen koe ei kykene. Koekappaleiden alapuolelle liitettiin alumiiniteipillä lastulevyalustat ja kappaleiden väliin asennettiin lämpöanturit. Näin saatiin samalla polttokokeella indikoiva testitulos siitä, missä ajassa lämpötila nousi koekappaleen suojatulla puolella 270 asteeseen, jossa puurakenne alkaa hiiltymään. Hankkeen palokonsulttina toimiva Johanna Liblik on savirappauksia koskevissa tutkimuksissaan Tallinnan teknillisessä korkeakoulussa osoittanut näiden tulosten korreloivan melko hyvin virallisten palosuojakokeiden tulosten kanssa. Materiaalien lämpöarvojen yläraja johtaa siihen, että biohiiltä savilaastissa voi olla enintään 9%, muita bioaineksia 15–16%, kun taas referenssinä toimineessa savihiekka-olkilaastissa biomateriaalipitoisuus on vain noin 3%. Biomateriaalien tiheyseroista johtuen valmistettujen koekappaleiden tiheydet vaihtelevat välillä 930 ja 1370 kiloa kuutiota kohden. Savilaastien palonsuojakyky ei kuitenkaan näytä riippuvan pelkästään niiden tiheydestä, vaan ennen kaikkea niiden biomateriaalipitoisuudesta. Referenssilaastia tarvittiin 23 mm paksuinen kerros saavuttamaan 15 minuutin palonsuoja-aika, kun taas biohiilipitoiselle laastille riitti 17 mm ja muille 16 mm. Tuloksista käy ilmi, että kaikissa tapauksissa paksuusaikakäyrät kaareutuvat ylöspäin, eli palonsuoja-aika lisääntyy nopeammin kuin kerrospaksuus. Näin on mahdollista, että 30 minuutin palonsuoja-aikaan päästään tuplaamalla 15 minuutin palonsuojakerros ja ehkä ohuemmallakin kerroksella. On kuitenkin huomioitava, että vaikka kartiokalorimetrilaitteella voidaan arvioida edullisesti materiaalien palo-ominaisuuksia, kokeen tuloksia voidaan tulkita vain rajoitetusti. Kartiokalorimetrikokeessa käytetään yksinkertaistuksen vuoksi tasaista lämpövuota, kun taas virallisessa palosuojakokeessa lämpötila-aikakäyrä on nouseva ja koekappaleet huomattavasti isompia. Biosivu-hankkeessa kehitetään lisäksi savipalosuojalevyä ja tutkitaan kartongin ja verkon sekä savimestareiden kehittämän savimaalin vaikutusta levyn ominaisuuksiin. Levyjä on valmistettu valssaamalla ja hydraulisesti puristamalla. Savilevyn osalta vain hampun päistärettä sisältävällä kevyellä massalla voitaisiin valmistaa täysimittainen 16 mm paksu levy, joka ei paina yli 50 kiloa. Palotulokset indikoivat, että sillä päästäisiin paloluokan A2-levyyn, joka antaa 15 minuutin palosuojauksen. Tavoitteena on osoittaa, että 30 minuutin palonsuojaluokkaan voitaisiin siis päästä 2 savilevyllä tai rappauksen ja levyn yhdistelmällä. Jatkossa levylle suoritetaan virallinen palokoe ja Kaurialan palotekninen insinööritoimisto tekee rakenteille palosimulaation, jotta nähdään, kuinka hankkeen tuotteita voitaisiin käyttää P0-paloluokan rakennuksissa. Koekappaleiden lämmön johtavuuksia on mitattu normaaleissa käyttölämpötiloissa ja ne korreloivat odotetusti materiaalin tiheyden kanssa. Jatkossa aloitetaan kehitettyjen tuoteprototyyppien mekaanisten sekä muiden rakennusfysikaalisten ominaisuuksien tutkiminen. Hankkeen yhtenä lopputulemana on koulutuspaketti kestävän kehityksen periaatteiden mukaisesta rakentamisesta. Sweco on alkanut suunnittelemaan EcoCocon Finlandin avustuksella kestävää kerrostaloa, jonka paloturvallisuus varmennetaan edellä mainitulla palosimulaatiolla. Rakennuksen suunnittelussa hyödynnetään kantavaa puurakennetta, tässä hankkeessa tutkittuja 3 rakennustuotetta sekä muita luonnonmukaisia rakennustuotteita, joita kartoitettiin aiemmin Tampereen yliopistossa tehdyssä Nature CO2-hankkeessa.
0E osallistuu myös rakennuksen talotekniikan suunnitteluun uuden laskentaohjelmansa avulla, joka optimoi rakennuksen energiakäyttöä ja tekee siitä hiilineutraalin. Näistä osista koostuva rakennusalan oppilaitoksille suunnattu koulutusaineisto tulee vapaasti saataville verkkoon ja aineistoa hyödynnetään eri rakennusalan koulutustilaisuuksissa sekä artikkeleissa.